Tervetuloa terve kaikki Fyykästin kuuntelijat, tervetuloa Aksenturen minisarjaan. Mun nimi on William von Dabalen, ja Me tehdään tästä eteenpäin kahdeksan jaksoa, jossa me pohditaan, miten teknologia muovaa isoja toimialoja tulevaisuudessa. Ja tosiaan Isaac Rauty on köpiksessä, niin kuin aina. Mutta sen lisäksi niin Katariina Aksentureelta tervetuloa moi moi. mukaan. Kiva saada sut, Sutkin mukaan tuomaan asiantuntemusta ja parempia kysymyksiä toivon mukaan. Ja sitten meillä on päivän päähenkilö eli vieras Muunika Liikamaa Enfusilta. Tervetuloa. Kiitoksia. Haluatko sinä alkuun kertoa Muunika vähän itsestäsi ja myös vähän Enfusista, niin saadaan tämmöinen pohja luotua? Yes, eli mä oon tota, syntyjäni äh, ruotsin suomalainen, eli syntynyt ruotsin puolella, mutta muuttanut 96 Suomeen. Löysin ra rakkauden tuolla rajalla, eli olen, olen niin kutsuttu poikkinaito-ihminen ja mieheni on siis suomalainen ja yli neljä vuodesta ollaan oltu, neljä lasta ja, ja pari omakotitelua tässä, tässä niin jouten tehty. Öö, mä oon ollut koodarina viime vuosituhannella ja sitä kautta päädyin sitten Suomen puolelle Capgeminille eikä koodariksi ja sitten Telia-Finlandiin ja sieltä sitten lähdin öö, 2006 tietohallintopäällikön paikalta ja perustin ensimmäisen firman, joka on nyt myyty Vismalle aikoinaan. Ja sitä kautta päädyin S-ryhmän S-pankkihankkeeseen ja olin rakentamassa pankkia nimenomaan sitä infrapuolta. Tiedän kohtalaisen hyvin, miten, miten pankkiinfra toimii ja mitä siellä tehdään. Ja sitä kautta sitten päädyin S-pankin tietohallintojohtajaksi. Ja sitten hommat alkoi olemaan kohtalaisen business as usual ja se ei ilmeisesti ole mulle hirveän sopivaa joten lähdin hakemaan lisää haasteita, mutta pyydettiin Crosskey Banking Solutioniin vetään tai rakentamaan heidän korttien mobiilimaksamisen liiketoimintaa ja tein sen, eli Crosskey on S-Pankin korepankkitoimittaja ja tehtiin muun mm. muassa Elisa Lompakkoa ja, ja, tämän tyyppisiä asioita, Pikka, niin kuin suomalaiselle tyyppisiä, vähän oli oli tämä 2012 ennen kuin NFC oli, oli tuota ihan iskussa. Tai itse asiassa oli vain yhdessä paikassa Veruskassa, missä se toimii. se ei ollut hirveän suksee. Ja tuota, sieltä sitten halusin, tehdin tosi hyvää työtä maksamisen saralla, loistava tiimi sai rakennettua. Mutta sitten mun ja mun äh, tuota, yhtiön, jos olin töissä, eli Crosskin äh, ambiitiotaso eivät kohdanneet. Mä halusin maailmanvallutukseen ja niille riitti... Nordex, äh, Nordic slash Suomi, Ahvenanmaa, ruotsi -sektoria. Siinä mä olin sitten käynyt mun hankkeen executive MBA ja miettinyt, kerran kuukaudessa kolme päivää, että mitä mä rupean tekemään. Ja isona ja totesin, että kyllä, mä, kyllä, se yrittäjyys on se juttu, missä mä voin itse niin määritellä, että mitä tekeen, teen. Ja sitten lokakuussa 2015 irtisanouduin. Ja koska neljä lasta ja paljon asuntolainaa, niin oli pakko mennä töihin, niin päädyin aktialle heittämään pientä keikkaa. Ja silloin ostettiin Elisa Lompakko Tehtiin sitten Aktia Wallet, sitten vedin Aktiaan korttia maksamisen yksikköä. Ja sitten tuli tämmöinen hetki, missä tarjoutui mahdollisuus, jos syntyi Enfuse. Ja Enfuse Financial Services, me ollaan maksupalvelutarjoaja. Eli tehdään infraa, maksamisen infraa, vähän niin kuin Nets, Marketta, GPS. Me ollaan ensimmäinen maailmassa, joka on tuotu korttimaksamisprosessointi julkiseen pilveen ja saatu finanssivalvonnan hyväksynnät. Että silloin aikoinaan kun. Mun tulemat co-founderit tai kun juteltiin, että miten tehtäisiin tämmöistä maailmanlaajuista maksamisen alustaa, niin sanot että julkinen pilvi. Ja mä olin silloin vielä vähän tämmöinen ahasmielinen ja totesin, että ei, ei kukaan tuostaan ostaa, kun ei sitä ole tehty aikaisemmin. Niin sanot, että mutta sitten me ei voida skaalata. Sitten joudutaan aina tekemään niin yksittäisiä implementaatioita johonkin regionaan. Ja totesin, että ei mulla ole rahaa semmoiseen. Sitten mennään pilveen ja sitten alettiin neuvottelemaan AVS ja Microsoftin kanssa saatiin AVSn kanssa hyvä diili ja ne on tänään meidän strateginen kumppani ja sitten saatiin finanssivalvonnan hyväksynnät ja siitä sitten ensimmäinen asiakas ST1 ja heille tehtiin sitten Apple Pay muun muassa, Mastercard, luottokortit kolmen maahan. Et siinä me Suomihan on loistava maa aloittaa. että mekin tehtiin Nordekkiin, niin kolme maata, kolme valuuttaa, kaksi aikavyöhykettä ja, ja luottokorttimaksamista. Eli isoin ero mei, mei, meihin ja meidän niin sanottuihin kilpailijaihin tämmöiselle fintech trackissa on se, että me aloitettiin sillä vaikeimmalla. Eli luottokortti, missä on kuitenkin koronlaskentaa, jengi maksaa mitä sattuu, milloin sattuu, eli remindereita ja perintää ja tämän tyyppistä, ja sitten versus jotain prepaid-juttuja. Mutta tämä in a nutshell. Nyt meillä on reilu 10 miljoonaa loppuasiakasta. Me ollaan tuotannossa ää, Euroopassa yli 15 maassa me asiakkaiden kanssa sitten lähi mutta mutta vallotukseen ja kovaa kasvua tavoitellaan. Mitä tarkoittaa, että korttimaksut menee julkiseen pilveen miksi se on uusi siisti juttu? No en mä tiedä, onko se, se, uusi, siis on se on uusi, eikä se siisti, mutta siis se tarkoittaa sitä, että kun pankki liikkeelle laskee kortin ja maksuvälineen, minkä mm. pankin asiakas sä oot? Mä, niin, OP. OP. No niin, eli sulla on OP, joku visakortti. Eli sulla on tili mm. jos ne sun palkka tulee tai raha tulee, ja sitten se kortti kytketään siihen tiliin, niin sitten sä voit sillä maksaa missä päin maailmaa. Kun se sama järjestelmä, logiikka, mikä OP on nyt Italiassa, italialaisen prosessorin kautta, on esimerkiksi meidän toimessa julkisessa pilvessä, ja sä oot toimija kuin N26 tai HSBC tai joku tämmöinen niin in, iso toimija, ei, ei niin monikansallinen monimaa, niin se skaalautuvuus, se nopeus ja ennen kaikkea se, että sä maksat vaan siitä, mitä sä käytät. Eli se iso ero, kun mä olin aikoinaan tietohallintopäällikkönä esimerkiksi S-Pankissa ja meillä oli niin, että siihen aikaan eli 2007 – niin ne järjestelmät oli omissa konesaleissaan. Ja aina kun niin kuin meni hyvin, volyymit kasvo, niin piti tilata rautaa. Lisää rautaa, installoida ja näin poispäin. Niin se oli kuuden kuukauden lead time ja puolen miljoona euro investointi. Nyt se on niin kuin millisekuntia. Se, niin kuin yksikin meidän asiakas, niillä on miljoonia asiakkaita. Niin, ja ne käyttäytyy niin, että ne, ne, nost, ne käyttää korttiansa kolme päivää kuukaudessa. Niin silloin me vedetään se kapasiteetti tappiin ja sitten me vedetään se alas ja maksetaan vaan käytöstä. Se on se iso juttu äh, niinku julkisen. Sama konesalejahan ne on, eihän se ole pilvessä, vaan, vaan kone, fyysisiä konesaleja, mutta ne on vaan rakennettuus niin, että ne, jotka niitä tarjoaa, niin se on niiden core business. mitä hauskaa mm. se olisi, jos ne olisi oikeasti pilvessä. Niin. <laughs> äh. Mut... tosi outoa. Mä en, mä en melkein ehkä uskoisi sitä. <tämmen> niin, se, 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 olisi, se olisi vähän outoa, mutta välillä oikeasti miettiä, kun puhutaan pilvestä. Tota, äm, tämän jakson teemana on niin yleisesti pankit ja pankkien tulevaisuus ja miten teknologia ää, muokkaa niitä. Niin jos me otetaan tämän lämmittelykysymys, niin, niin mikä ylipäänsä pankkien rooli on nyt vuonna 2021 ja miten se on muuttunut? Sä oot tehnyt jo pitkän uran kuitenkin pankeissa, niin, niin mikä on muuttunut? siinä tai siinä ajassa? No siis pankkien rooli on ehdottomasti olla se luottamuselin. Eli kun puhutaan kuitenkin ihmisten rahoista, että puhutaan, että rahat tai henki, niin, niin nyt puhutaan rahasta, niin sen hallinnointi, sen liikkeelle lasku on hyvin reguloitua. Ja meille kuluttajille, oltimme sitten kuluttajia tai yritysasiakkaita, kyllä me halutaan tietää, että ne on turvassa. Se, mikä on, on tapahtunut, on tullut tämmöisiä niin kutsuttuja neobankkeja ja niche-playerit, jotka on tosi hyviä ratkaisemaan niin tiettyjä haasteita. Ja ne, ne useimmiten alkaa sillä, että niillä on yhteistyö jonkun pankin kanssa ja sen jälkeen, kun ne kasvaa riittävän isoiksi, niin ne, ne hakee pankkitoimiluvat itse. Vähän niin kuin revoluut. Ja se, mikä on, on sääli, on, on nähdä, että pankit on siinä niin sairaan surkeita. Et niillä on kaikki pelit ja vehkeet. Mutta mä uskon, että se suurin ongelma on se mindset. Eli ne ihmiset, ja nyt ei pidä yleistää, mutta yleistää, ne ihmiset, jotka on pankeissa töissä, niin siinä on rakennettu niin raskas compliance, ja nyt en tiedä, saako sanoa pelon ilmapiiri, Tarkoitan vaan sitä, että puhutaan niin paljon siinä suojauksesta, että ei ymmärretä, että sä voit suojata asioita hyvin, vaikka sä teet asioita niin kuin niin sujuvammin ja niillä on kaikki mahdolliset. Siis ne, ne voi antaa rahaa paremmalla riskiskoorauksella ja vaikka ja mitä. Tämä on se iso ero, että pankki, pankit tulee olemaan ja pysymään tämmöisenä luotettuna toimijana. Kysymys on se, että tuleeko ne olemaan pelkästään infraa vai tuleeko ne oikeasti voittamaan asiakkuuksia ja se on heistä itsestä kiinni. Tosta, jos mä nappaan kiinni, niin ehkä vähän semmoinen niinku, no, provokatiivinenkin, että mitä sun mielestä pankkia pitäisi tehdä? Miten, miten kannattaisi ottaa kiinni tästä uudesta aallosta? No ensinnäkin herätä. <coughs> että et jos sä niinku pelkästään katot, eihän sun tarvi, eli pankithan on aina se, että ne ei halua ikinä tehdä ensimmäisenä. Eli pankki ei halua koskaan olla eka, ne haluaa olla kolmas tai neljäs. Mutta edelläkävijyys vaatii, että joku on eka. Ja jos ei ne sitä halua uskaltaa edes ottaa, kun siinä on niin tosi monta tapaa, miten se voi tehdä. Se voi perustaa erillisyhtiön ja käyttää sitä samaa niin kompetenssia ja, ja tehdä niin hyviä palveluita, tuotteita ja totta kai palkkaa erilaisia ihmisiä. Mä uskon yksi iso ongelma myös pankeissa on se, että kulttuuri, mindset, että se on niin se isoin haaste ei se niinku kyvykkyys, vaan se hierarkisuus ja miten se on niinku rakennettu. Kulttuuri on jännä. Mä haluaisin tarttua tuohon. Ilman että sä joudut heittää jengiä bussilla ihan liikaa, niin haluatko sä puhua siitä skenestä vähän enemmän? <coughs> <coughs> niinku, minkälaista siellä oikeasti on? Et mikä se ajattelu, mikä se mindset on? <coughs> no siis se on hy hyvin... Se, se menee siis sillä lailla, että se on tosi reguloitua ja se on tosi tärkeää. Että mä uskon, että paljon on semmoisia haasteita, että sitä saa mitä mittaa. Eli liiketoiminnan kehitystä ja liiketoimintayksikköjen vetäjä ja ylintä, siis vetäjiä, toimaria mitataan kasvunumeroilla. Sitten ITtä ja compliancea nolla riskillä. Niin nehän on täysin... Niin kuin vastakkain näin äkkiseltään. Mm. Ja sitten kun ei lähdetä edes niin kuin hankkeessa miettimään yhdessä, että tämmöistä halutaan tehdä. Ja tähän itse asiassa me oltiin nyt käynnistämässä tämmöinen Future Impact Builder-ohjelmaa, missä niin kuin se juttu on, että no BS, palaitetaan tuotantoon, koska tämä on hyvä heitä aksenturen pussiin mutta kun näitä on ollut näitä Joo. kaiken maailman akseleraattoreita sun muita. Mm. Niin kuinka moni niistä on mennyt oikeasti tuotantoon? Se on aika promille. Ja se johtuu mm. siitä, että ei lähdetä ensin miettimään, mitkä on ne regulatiiviset asiat, kuka hallinnoi dataa, miten se tietoturva-auditointi tehdään. Että kun se saataisiin vaan shiftattua. Sama porukka, eri näkökulma ja eri tapa tehdä. Kun paljon tehdään tämmöisiä... Niin Pankeissa on tämä hyväksymisprosessi, eli uusi palvelu, uusi tuote tai muuta. Se menee niinku tosi massiivisen hyväksymisprosessiin ja siellä tosi paljon katsotaan riskiä, operatiivisia riskiä, vaikka mitä. Ja sitten se niinku presentoidaan tarvittaessa finanssivalvonnalla, jotka sitten katsoo nämä kaikki checklistat. Niin ne menee useimmiten niin, että siellä on niinku joku Onne onnellinen kehitysjohtaja, joka on just päässyt, tämä nyt vain esimerkki, tullut töihin, ajatus, että mulla on tämmöinen kuningasidea, mä oon käynyt jossakin Jenkeissä aksenture vieraana ja nähnyt sellainen jotain awesome shittiä, tuun tänne, alan sitä niin suunnittelemaan ja sitten mä oon tehnyt ihan sikana, saanut jonkun pienen fintekin tekemään yötäpäivää töitä demoon ja sitten mä lähden esittelemään sitä hyväksymistä Prosessis, prosessiin. Ja kun mulla ei ole ollut niitä ihmisiä mukana siinä alussa, niin ne, ne vaan ottaa sen listan ja sanoo, että tosta syystä sitä ei voi tehdä, ja mm. tostakaan syystä sitä ei voi tehdä, ja tostakaan syystä sitä ei voi tehdä. Että se on enempi tapa tehdä asioita, näin mä näkisin. Ja se on, kyllä se on aika lailla, että, että joku, joka kuuntelee tätä, voi sanoa, että no ei meillä ainakaan, niin kyllä teilläkin. <sliitikin> <totunnel> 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 niin ainakin oma, oma niinku kokemus niin on, on on niitä testannut ja kokeillut, niin missä ei kyllä niin kuin, kaikkialla on aika paljon parantamisen varaa verrattuna näihin tämmöisiin äh, ketteriin fintechiin. Mä olin n 26 asiakas jonkun aikaa, ihan niin kuin huikea. Sitten sait vielä semmoisen musta metallikortin, jossa haluit, mikä oli semmoinen hauska bonus. Mutta siellä kaikki toimi appissa okay, ja, niin no, yes. niin, ei tarvinnut maksaa yhtäkkiä ei. palvelumaksuja ja, ja tämän tyyppistä, niin se, se, on, se on, varmasti kova paikka. Ja sitten sulla on se toinen, sulla on niin kuin nämä niin neopankit ja fintech-puoli, mutta sulla on, sit sulla, sulla niin digijätit, sulla Apple, Google ja Amazon. Yes. Ja tietenkään mm. nehän ei niin joka toimiala tuu syömään, mutta kyllä niin uhkaavasti näyttää esimerkiksi Applenkin suunnat, jos katsoo, niin niillä on... Niin kuin, tai mitä niinku Apple Pay esimerkiksi kertoo? Mm -hmm. Onko se vaan, että ne on halunnut tuoda, niinku korehan on se, että käyttäjäkokemus tässä yes. laitteessa on mahdollisimman hyvä, että mä yes. voin tehdä kaiken tämän. Onko se sitä, ja ne jättää pankit rauhaan, vai tuleeko, nythän Toisaalta se ei ole sitä, koska ne teki sen oman luottokortin, jolla sä voit ostaa niiden tuotteet esimerkiksi mm. nollakorolla. Mm. Ähm, niin miten nämä besokset ja kukit ja kaikki katsoo tätä pankkitoimialaa? Mä uskon, että kaikki perustuu hyvin yksinkertaisesti siihen, että ihmiset tarvii eläkseen maksaa. Siis consume, pitää, pitää niin kuluttaa. Ja kun sä kulutat, sä maksat. Ja kun sä saat sen maksamisen äh, näkymättömäksi, Siihen prosessiin, eli Zero Friction, niin se on se juttu, mitä halutaan. Eli Apple Payssäkin, niin se, sitä se on lähtenyt. Ja kun Apple tuli tai on tullut, niin ne on tosi tiukat. Me ollaan tehty Apple Payta monelle meidän asiakkaalle ja Google Payta, niin siellä on tosi tiukat vaatimukset siihen issuerille. Eli sehän on niin, että se Apple Payn kortti, hän ei ole Applen liikkeelle, he ei ota luottoriskiä vaan se on Goldman Sachs Marcus, mutta he saa kickbackin, eli ennen vanhaa puhuttiin co-brandingista, eli sitähän se on, jäätävän fiksua, mutta se minkä he saa on se data. Googlehan tekee niin, että Apple ottaa rahaa per transaktio pankilta, eli kun Apple Payllä maksetaan, pankki maksaa joka transaktiosta, ja sitten on tehnyt fiksuksi, että kauppias ei maksa, ja ennen vanhaa se on ollut aina että kauppias joutuu maksamaan. se on niin ollut semmoinen ensimmäinen game changer selkeästi, ja, ja tota... Se, se data Apple ottaa, eli jokaisesta transaktiosta, että Apple Pay, sä näet sun Apple Walletissa sen myös, koska ne, ja sitä kautta ne lähtee rakentamaan sitä customer basea ja se, se koko asiakkaan tunteminen ja tunnistaminen myös vahvasti pohjautuu siihen, että jos sä olet Applen asiakas, ja, ja, sä oot maksanut jollakin muulla pankkikortilla, tehnyt sen 3D-sekureen verifikaation, mm. niin se Apple Payn käyttöön ottaminen on vielä helpompaa, koska sä tietää, että tämä device on sinun ja se todennäköisesti on siinä, niin siellä on tämmöisiä green flow, yellow flow ja tämmöisiä. se on niinku rakennettu tosi hyvin. Ja sitten Amazon ja tämmöinen, siellä on niinku just näitä, että maksa, maksa tuota, osta nyt, maksa myöhemmin, mutta sitä turvallisuutta, että siihen mutta loppupeleissä ne Applen ja Googlenkin fyrkat on oikeissa pankissa niin kaunnes, kun ne hakee omaa pankkitoimilupaa. Luuletko, että näin käy? Öö, no siis kyllä, me nähdään Tencent ja alipeet ja näitä. Tot, totta kai, että kun sulla on riittävä iso volyymi, niin, niin sanotaan näin, että S-pankki perustettiin hyvin pienessä mittakaavassa, mutta jos ajatellaan Suomen, niin miksi S-pankki perustettiin? Sen takia, että haluttiin säästää maksamisen kuluja. Eli S-ryhmä on, onko se nyt 40 Suomen isointa kauppiasta? Sehän on ryhmittymä. Niiden rahaliikenne. Eli ennen ei joutui maksamaan pankeille siitä, että heidän rahat tallennettiin joka ilta sinne ja keskuspankki ja näin. Ja sitten perustettiin S-pankki. Ja sitten se oli niinku se ensimmäinen juttu. Mut sitten yhtäkkiä alettiinkin liikkeelle laskea lisää maksuominaisuuksia ja oliko se nyt sillä, että vuosi, kaksi, kolme S-Pankki oli jo liiketoiminta ja se on kasvanut tosi paljon ja näin, että se mitä S-Pankki on tänään, ei, ei ollut se strategia silloin, mutta se vaan niin nähtiin, että niin kauan kuin ihmiset pitää ostaa ja syödä, ja sitten kun S-Pankissakin on se, että siellä on hautaustoimistoa, hotellia, bensaa, niin sähän voit elää S-ryhmän sisällä. Sun ei tarvitse ikinä poistua sitä kuplassa, jos sä halva. Niin sehän on se, mihin nämä isotkin toimijat menevät, mutta ihan snadisti samassa mittakaavassa. Esimerkiksi Tencent, joka on meidän investorin, niin juttelin, juttelin tuota WeChatista heidän kanssaan pari viikkoa sitten. Ja se, on nyt, se on nyt kymmenen vuotta ollut olemassa. Siellä on 1,2 miljardia käyttäjää, josta 800 miljoonaa aktiivista kuukaudessa. Ja keskimääräinen käyttäjä spendaa 90 minuuttia WeChatissa. Eli kun siellä pyörii just kaikki, mitä Googlessa voisi tehdä ja Amazonissa. Mm -hmm. että, että se, se kuvakin oli hyvä, kun niillä oli tämmöinen kuva, että tässä on sun appi niinkö Euroopassa tai muualla. Siellä on niinkö, hemmetin paljon erilaisia sovelluksia. Ja sitten sulla on se kiinalainen, missä on se WeChat, that's it. Just Niin varmaan tullaan näitä näkemään, superappeja enemmän. Niin. Ähm, jos mä saan kysyä tuosta ma maailmanvallotuksesta sen verran, että kun sä niin, mainitsit Tencentin, yes. hän kuitenkin kiinalainen toimija. Onko yes. minkä tyyppiset suunnitelmat sitten Kiinan Kiinaa kohtaan? No sanotaanko näin, että se mitä me he tekee siellä ja mitä me tehdään korebisneksenä, niin ne on kilpailevia. Siis tavallaan, että me maksamme sitä. Ei, ei me sitä. Totta kai me tehdään Eurooppa-tasoisesti ja, ja haetaan muita markkinoita. Ja sitten niin tämä sustainability-palvelu. Eli me lanseerattiin just ennen koronaa. Tämä oli tosi kiinnostava Please kerro lisää. <laughs> no, lansetta, eli se lähti tällä lailla, että kun firma perustettiin ja niin kuin mä sanoinkin, ja, ja se on vahvistunut tässä viiden vuoden yrittäjyyden aikana, että ei oo plan B. -tä. Että mä teen enfuseen ja mä teen tästä niin hyvää ja ison kuin mahdollista, kun mä en jaksa tehdä <laughs> enempää. Että sulle, Vilja, kun sulla on firmoja joka lähtö, niin mä, mä en jaksa. Mä oon <laughs> vielä nuori. Mä oon <laughs> niin, mä, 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 mä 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 vanha siihen. Niin, niin tuota, Kun me perustettiin, niin me päätettiin, me founderit, että okei, että nyt, nyt tehdään semmoinen. Se, mulla on sillä hauska, että mä oon ainoa foundereista, joka asuu Manner-Suomesta. Nämä neljä muuta hihulia, niin ne asuu Ahvenanmaalla. Okay. Eli, eli meidän elämät on, on niin omalaisia. Mä en nyt muista, että mä olin laskenut, montako lasta meillä on yhteensä, mutta niitä aika paljon kuitenkin. Eli kun lähdetään rakentamaan jotain, ja me ollaan nyt ö, suurin osa yli nelikymppisiä, eli taitaa olla yksi enää, joka on niin alle nelikymppinen, mutta sekin korjaantuu ihan ajan kanssa. Niin, niin siitä lähdettiin, että, okay, että minkälainen yhtiö halutaan rakentaa. Ja mä oon aina halunnut maailmanvallotukseen. Mun niin se on lame lähteä tekemään pieniä juttuja, koska jos, teet liian, jos sun tavoitteet on pieniä ja sä teet pieniä päätöksiä, niin sä pääset pieniin juttuihin. No sitten tietenkin se, että halutaan tehdä asioita, joilla on merkitystä. Ja 2018, kun katsottiin, että okei, oltiin ensimmäinen pilvessä, mitä me tehdään meidän korebisneksenä? No me, me saadaan tallentaa ja prosessoida maksamisen dataa, ja me saadaan niin kuin, tallentaa henkilödataa. Et se on niin osa meidän kore business, ja meillä on kaikki maailman sertifioinnit siihen. No mitä se oikeasti on? Niin sitten todettiin, että itse asiassa sehän on evidence, fakta, faasit siitä, että todiste siitä, että mitä sä oot ostanut, eli mitä sä oot maksanut. Ja sit sitten lähdettiin miettimään, että okei, okay, et sustainability on aina ollut meidän yksi kore- niin kuin arvoista, mutta mut se on tarkoittanut meille enempi myös sitä, että ei tehdä paskaa. Meillä on tämä sanota, että don't do shit, get shit done, eli ei koodata shittii. Niin, niin Sekinhan on sustainable business, on kasvava yritys, sustainable business on ihminen, yritys, joka pitää hyvää huolta työntekijöistä ja näin poispäin. No Sitten mietitään, että no mitä meillä on. Itse asiassa me saadaan ne transaktiodatat suoraan kun korttimaksusta ja mitäpä jos me tehdään se laskenta? Ja totta kai katsottu Oolandin indeksiä. Että toi on niin tosi hyvä oland index mutta se ongelma on, että se on vähän liian average. Se perustuu niin mm. average-dataan. Ja sitten lähdettiin katsoa, että, että mitä, miten me voitaisiin tehdä paremmin. Kun mä haluan olla aina paras, niin miten voidaan tehdä paremmin. Ja siitä oikeastaan syntyi My Carbon Action. Ja, ja se meni niin, että tehtiin tämmöinen puolen vuoden hanke, missä etittiin sitä yhteistyökumppania, joka tuo sen uskottavuuden siihen laskentaan. Koska se data mulla on ja se prosessointikyvykkyys mulla on niin tehdä globaalisti. Mutta miten mä saan sen laskennan? Koska sekin on se hyvä puoli, että jos sä Suomessa teet jotain, niin eihän täällä silitellä päätä, vaan paskaa tulee niskaan. Joten jos sä menestyt Suomessa, sä menestyt anywhere. Niin, niin tuota, siitä sitten lähti... Vinkki kaikille startupeille. Joo, mu <laughs> mutta sehän on, se on ihan totta. Vaikka se on surullista, mutta se on oikeasti myös hyväksi. Eli tavallaan ja startupille vinkiliksi, älkää missään nimessä fokustoiko Suomen markkina. Tämä on ihan liian pientä ja jengillä on jotenkin hirveän vaikea ostaa omiltaan, mikä on ihan pimeää, mutta jutellaan sitten vähän myöhemmin. Niin, niin My Carbon Actionista niin löydettiin Demat, joka oli tehnyt Sitralle 100 elämäntapamuutosta. Ja sitten löydettiin tämä, että ne on tehnyt 18 vuotta nyt elämäntapaan niin liittyvää CO2-laskentaa. Ja sitten katsotaan, okei, mitä se on. No, jos me katsotaan, mistä niin ilmastopäässä johtuu, niin suurin 70 pinnaa voidaan ottaa suoraan meidän kuluttajista. Miten me syödään, miten me eletään, miten meidän taloja lämmitetään, milla, miten me liikutaan jne. Eli siellä on tämmöisiä tiettyjä domeneja. Ja sitten me vaan todettiin, että no hemmetti, että tällähän me saadaan se laskenta mutta ei se laskenta ole itsessään riittävä. Koska se, että ostin tuhannella eurolla, mun CO2 on 156 kiloa. So what? Niin me tuotiin se elämäntapa testi, eli jos mä oon vegaani, sillä on merkitystä. jos mulla on sähköauto, sillä on merkitystä. Ja sitten se, että vinkkejä miten mä voin muuttaa. Ja nyt ollaan oltu, niin kuin sanoin, Hollannissa Rabobankin kanssa tuotannossa 6 kuukautta. Heillä on esimerkiksi 8 miljoonaa asiakasta niin ollaan siellä niin kuin tiettyyn testiryhmään chekattu, niin huomattu, että se ongelma on, se ei ole, itse asiassa asiakkaat ei kiinnosta hirveän paljon, että onko se niin 0,63 kiloa. Mm. Vaan se, että jos mä otan ravintolassa veganipastan versus cafe, niin mikä bolognesen, niin sillä on eroa. Jos mä otan pyörän, tai versus junaan tai auton ja näin pois, niillä on eroja. Niin sitä ollaan niinku tuotu. Se, siitä se lähti. Ja sitten me todettiin, että no hemmettisentään, että nyt on palvelu, joka kuvastaa sitä, mistä Enfuse on tehty. Ja henkilökohtainen tavoite ja ambiitio on saada tämä palvelu, koska se on myös maakohtainen. Hirveä ero siinä, että miten asioita tuotetaan. Eli keskiverto suomalainen päästää 10,4 tonnia CO2-päästöjä vuodessa. Ja meidän pitäisi olla alle kolmes, Niin tässä on vähän mm. matkaa. Niin voidaan tehdä paljon asioita, jotka ovat muut. Keskiverto kiinalainen päästää 4,2 tonnia. Ja siellä on niin nousussa, koska ne on alkanut syömään enemmän niin kuin me. Mm. Mm. Ja se on ongelma. Ja mun tavoite on saada My Carbon Action osaksi WeChatti. Oh. That's how you make an impact. <laughs> Kyllä. That's my personal goal. Että se on niin kuin Työ, työn alla niin sanot, katsotaan. Ja onko se palvelu niinku olemassa, jos mä o, niinku, mä käyttämään sitä jo, jo nyt vaikka mun maksujen analysointiin täällä Suomessa? Ei, koska kukaan suomalainen pankki ei ole vielä tajunnut ostaa. No herät, Greenpeace suomalainen pankki. <tansi> <tansi> no, no, Olen kyllä kaikkien kanssa käynyt puhumassa, mutta tuota, niin kuin mä sanoin, että viime vuosi oli, että se lähti hyvään nousuun. Meissähän oli The Economist kirjoitti meistä ja, ja, ja Bloomberg ja näin poispäin. Ja kaikki, että tämä on mahtavaa, mahtavaa. Yksi iso haaste on se, että pankit pitää ymmärtää, että mikä on se lisäarvo. Esimerkiksi se, että kun ihminen tekee tämän tulee asiakkaasta ja käyttöön ottaa tätä niin ei meitä kiinnosta tietää, oletko mies vai nainen tai näin poispäin, mutta se, että miten sä syöt, miten sä asut ja miten sä liikut. Ja jos sä mietit ihan tämmöstä, niin pankki pankkisektorilla niin nyt tulee kova vinkki, niin esimerkiksi jos sä lämmität sun taloa suora sähköllä ja, ja tuota, me tiedetään sen neljä, niin saat siitä tietyn päästön. Niin silloinhan, koska me tiedetään myös, mitä se olisi, jos olisi vaikka maalämpö. Niin silloin pankki voisi jonkun kumppanin kautta tarjota maalämmön. Maalämpö maksaa joku, Aivan. en mä tiedä, 20 tonnia. Heitetään nyt, voin olla ihan väärässä, mutta e enemmän kuin tonnia ainakin. Lähdetään 20 tonnia e käyttöön ottaa. Ja kun sä siirrät sen kiinteistön, sen talon sähköstä maalämpöön, niin sen kiinteistön arvo nousee. Se asiakas pääst on vähemmän päästöjä pankki on itse asiassa mahdollistanut myös se, että CO2-tasot laskee ja pankin vakuusarvo riski laskee, koska sen kiinteistön arvo on enempi. Mutta on näitä asioita, että jos ajatellaan, että me ollaan palveluntarjoaja, mutta mähän joudun, saan, saan tehdä paljon konsultointia ja, ja ilmaiseksi Sanna. ja, ja tuota, kouluttaa ihmisiä tekemään heidän duuninsa. Eli miettii näitä bisnestä. Kyllä. Mutta toi... Mut onko toikin joku kulttuurijuttu, toi kulttuuri että et, et se lisäarvo tota, tarve pitää olla sidottu johonkin nimenomaan sen to niinku tommoseen asiaan, mitä sä äsken kuvasit. Et se ei riitä vaan, että nyt tässä on niinku hyvä appi, hyvä sovellus, jolla voi niinku hallita omaa elämäntapaansa kestävän kehityksen tota, joo, ö, se, se, joo, mä uskon, että varsinkin isoissa toimijoissa, että jos, jos sä mietit yhtään näitä sun pank pankkeja Suomessa, kuinka monella on ö, hyvä personal finance management view. Mm. Eli mistä sä oikeasti näet, mihin sun fyrkat menee sillä järkevästi, niin että sä voisit sitten lähteä miettimään, että no heipä, että jos mä vähän muuttaisin muostusta, mä voisin säästää näin paljon, mä voisin tuon säästön laittaa niihin kryptoihin, ei, tai siis johonkin niin kuin fundeihin tai näin, <hysy> niin ei ole, koska se, se, on, ajatellaan kaikkia yksittäisinä juttuina, ja ne on useimmiten niin myös organisatorisesti siiloissa, ja, mm. ja, se on se, mikä tappaa sen innovaation, koska se, se arvo on useimmiten monen asian summa. Ja se on se, mitä ne neopankit tekee helvetin hyvin, kun ne menee sinne, että okei, ne laittaa asiankaan keskiöön ja toteaa, että miten mä teen tämän ihmisen elämää helpommaksi. On mulla nämä palapelit. Ja itse asiassa, kun mä laitan ne näin, niin nyt yhtäkkiä syntyykin tämmöinen. Ja kun tämmöinen syntyy, niin mä saan enemmän asiakkaita ja ne voisi jopa maksaa näistä. Koska eihän mikään ole öö, ei-fiitä, että kyllä sullakin oli se, se musta metallikortti, niin sulla oli varmaan joku subscription fee. Oli oli, kyllähän se maksoi ja vaikka mitä, niin. mutta se oli hauska. <laughs> niin onkin, ja sua ei, suomeksi sanottu vituttanut maksaa siitä, kun sä sait sillä jotain, <laughs> että se mikä on täällä <laughs> haaste on, että sä, niin sulla on joku tämmöinen epämäärä, että sä maksat kolme euroa kuusi, että sulla on verkkopankki. Joo, sillä Sanoit, se, on, se on ihmisoikeus. Joo, Juuri näin. Eikä, eikä ei. palvelutarja, ei. se pitäisi olla niinku demokratisoitu, ei. koska siis on. No, Tämä on vähän sivuura, mutta yeah. siis, ää, oikeasti kaikki ihmiset Suomessa ei saa verkkopankkitunnuksia. Tai joutuu ainakin sen takia, että se maksaa. Ja Se oh. on niin hyvä ymmärtää vaan, että oh. jos sä luot järjestelmän Suomessa, yes. jos sä tunnistaudut verkkopankkitunnuksilla yes. ja se maksaa, yeah. niin sä luot todella, todella huono järjestelmä. On. Anyway, yes. mutta tuosta se on niin nimenomaan kyse, että nuo neopankitkin, niin, niin tota, ne on automaattisesti on kaiken. Se on niin asiakaskokemusta, eli mä oh. voin tehdä sillä, että mä maksan tietyn summan ja jokaisessa summassa menee 5 prossaa ei vaan jonnekin epämääräisessä säästötilillä, ei. vaan jonkun tekoälyrobotti sijoittaa yes. sen hajautusti maailman indekseihin. Yes. jolloin mä vuoden jälkeen on säästynyt paljon enemmän rahaa, yes. jos, mm. jos mä joutuisin niin itsekurin kautta on. jotenkin säästää, kun paikka tulee tilille. Eikku, siis ihmiset ei ole ei. hyviä tuommoisissa asioissa. Ja ja tämä on arvolupaus. Niin. Ja pankit osaa tämän. Tämä on niiden kore business. Tämä on niin kuin, ne ei vaan... Mä en tiedä miksi, esimerkiksi jos niin joku robotiikka oli tosi hottia pankeissa viisi vuotta sitten mä en tiedä, kukaan on ottanut käyttöön ja mihin. Mm. Varmaan se, että joku robotti vastaa asiakaspalveluun. Niin se, että, sieltä, että käyttäkää ny... ottakaa ihmisiä ulkopuoli Kysykää asiakkailta. Mun se oli niinku hyvä, kun tehtiin esimerkiksi Elisan kanssa silloin aikoinaan hommia, niin ne kysyy asiakkailta. Otti semmoisen paneelin. Et tästä täytyy sanoa, että joillakin niinku pankeilla äh, myös Suomessa on tämmöisiä niinku asiakas, jotka on niinku tosi innostuneita kehittämään. Mutta sekin on semmoinen, että jos sä otat semmoisen ryhmän haltuun, niin sun pitää kehittää asioita. Muutenhan niillä rupeaa niinku tatti nousee otsaan, mm. että mukamas tehdään. Mm. Se on ja. vähän niin greenwashing, niin se on niin innova ja. innovation washing, <laughs> <that> fake it. <laughs> Kyllä, mutta kaikki niinku tämmöistä washingia käytetään paljon. Joo. Käytetään niinku asiakaskokemusta, me panostamme asiakaskokemukseen. Joo. Ja siis oikeasti niinku suurin osa firmoista ei mieti asiakasta yhtään. Mutta okei, puhutaan pankeista, yes. puhutaan maksuista, niin vähemmättä joutuu puhumaan myös, tai pääsee puhumaan, ää, nettikaupoista mm -hmm. ja e-commerce arvoketjuista yes. ja sen takia povataan ihan valtavaa kasvua vieläkin näille perinteisillekin maksutoimijoille visoille ja mastercardille yes. kaikille koska vieläkin vaikka nettikauppa on tosi iso ilmiö joillakin markkinoilla jo 40 kaikista kaupasta niin se on kuitenkin aika lapsen kengissä jos katsoo vaikka yes. seuraan kymmenen vuoden aikana mm -hmm. Onko tämä kuitenkin se kortti, jolla nämä perinteiset maksun ko tota, tarjoajat ja pankit kelluu, kelluu ilman niin kuin, suurta innovaatiota vai onko tässä mahdollisuus menettää tätä markkinaa, jos ne ei tee jotain? No toi, toi on vähän semmoinen 50-60 kysymys, eli syy miksi Visa ja Mastercard, tämän tyyppiset toimijat, ehkä UnionPay vähän, mutta on se, että se, se on reguloitu skeema. Eli, eli siellä on sääntöjä siellä on, on, tosi selkeästi kerrottu, mitä tapahtuu. Eli just niin Eli jos sä ostat sun OP:n Visa-kreditiltä jostakin verkkokaupasta, Brasiliasta jotain juttuja, niin se... Niin kuin mä ylös, että teen. Niin, mä sanoa, että mitä sä ostat, mutta mä näen ne, naisenta. niin, niin tuota, se brasilialainen verkkokauppa, jotta se on saanut sen kyvykkyyden ottaa sulta sen maksun, niin se on joutunut ottaa käyttöön tämmöisen PSP, niin kuin Stripe tai vastaava. Ja jotta Stripe saa ottaa sun korttimaksua, niin he, he, he on reguloitu toimia. Joten sitä kautta on sitten, että jos, jos, kun sä maksat, ää, ja sä et sitä tuotetta, tai sitten se tulee ja se on ihan hirveä shaisee, mm. niin sähän niin kuin hermostut, satat siihen verkkokauppaan yhteyttä, ne ei vastaa sulle, mitä sä teet, Sä menet OPL ja sanot, että hei että fyrkat takaisin. Ja siinä on näitä regulatiivisia juttuja. Ja silloin, mitä, mitä, mitä taas OP tekee taustalla, Ensinnäkin ne varmaan vaatii sulta jotain lisäinfoja ja näin poispäin, niin ne tekee tämmöisen disputin. Eli ne kertoo, että tämä ei tule ja ne tekee sen skeemalle, koska se on visaskeema, ne kertoo visalle, visa katsoo, että kuka on se kauppias miten se on, niin sitten niin tämä lähtee. eli, eli iso, <coughs> Tarina siitä, että Visa Mastercard ja nämä verkot on niitä globaaleita reaaliaikaisia maksuhommia tällä hetkellä, koska se on niin, siellä on niin paljon toimijoita, jotka sä et fyysisesti näe. Ja siellä pitää olla sitä, että mitä sitten, kun homma menee persilleen. Eli kyllähän tästä römsöö-skenaariota voi rakentaa vaikka minkälaisia, mutta sitten kun niin paskausuu tuulettimia ja sä et saa sun tuotteita, niin mitä sitten? Ja siihen Visa ja Mastercard on ne ainoat globaalit tällä hetkellä, jotka toimii. Että kyllä se tulee olemaan jatkossakin pitkään sitä, mutta varmaan syntyy erinäisiä lähtöjä. Mutta ne on esimerkiksi Suomesta tämä verkkopankki. Mehän ollaan hyvin... Öö, tottuneet tämmöiset verkkonappi, eli jos mä menen johonkin, mä ma ma maksan. Sitä oli ennen vanhaa ainoastaan Suomessa ja Hollannissa. Joo, tuossa tuli mieleen, siis, että me, me, tämä meneeksi ihan vähän aiheen vierestä, mutta siis ylipäätään tämä, että et, et, kun puhutaan fintechistä siitä, että niinku pankit uudistuu ja näin, niin kuitenkin pankki on olemassa. Se on olemassa tätä vanhaa infraa ja vanhaa regulaatioa ja näin, ja se niinku vaikuttaa olevan niin sisäänrakennettu jollain tavalla, että et mä en, mä en niinku näe skenaarioa, missä järjestelmä voisi uudistautua sillä tavalla, että niitä ei olisi siellä enää, että niin 0,8 pankit oli too big to fail, nykyään ne on too big to disappear ikä, ikään kuin. Et niin kuin millä, tavalla, millä tavalla sä näet tämän niin kuin pankin roolin nykyään, jos palataan vähän siihen ekaan kysymykseen, niin onko niin nämä järjestelmät, onko mun intuitio oikea, onko nämä rakennamat niin syvään rakennettu tähän niin maksamisen infraan, että niistä on vaikea jollain tavalla päästä eroon, ja pitäisikö edes? No siis tuossa to, mä oon varmaan vähän... Äh värittynyt mun taustassa, mä sanoin, että ei pidä. Yksittäisen pankkien ja toimion pitää kuolla pois. Eli, eli ehdottomasti. Mm. Mutta se, että niinku se struktuuri, se on vähän niin niinku finanssivalvonta tai yleensäkin valvova elin on olemassa siksi, että jos jengi ei voi joutua vankilaan tai saada sakkoja, niin se ei, se ei niin ole riittävä esto tehdä tyhmiä juttuja. Et sen takiahan se on. Eli regulaation lähtökohtahan on suojella meidän rahaa. Et, et siihen se perustuu. Ja kun kaikilla ei voi käyttää niin meikäläisen alihankkijana jotain äh, virolaisia, <laughs> niin, kuin, niin, niin tuota, se, se pitää olla. Et kyllä mä näkisin, että se tulee olemaan. Että yksittäiset toimijat syntyy ja kuolee ja sinne voidaan sitä innovaatioita siihen käyttöön. Niin Klarna hyvä esimerkki. Klanaa 2012 muistaakseni, niin sillä, että ne pyöri Nordean päällä. Eli ne lähti kanssa, ne teki ihan revoluuteet. Eli ne lähti niin kuin toimijan päälle rakentamaan. Sitten kun ne tuli riittävän isoksen, ne hakee omaa toimilupaa ja lähti rakentamaan omaa infraa. Eli kun sä teet jotain siihen ketjuun paremmin ja nopeammin, ja siellä voi tehdä vaikka ja mitä. Mutta, mutta se on vähän niin kuin, jos sanotaan, että on tiettyjä regulaatiota pitää vaan ymmärtää. Ei finanssivalvonnat ja valvova eli ole ikinä sanonut, miten tehdään. Ne vaan sanoo niin isossa kuvassa, mitä saa ja mitä ei saa. Eli jos sä menet FIVAan ja pyydät neuvoja, monet fintekin on sieltä, että Mä menin Fina, Fivaan ja kysyin, että mitä mieltä ne on mun bisnesmallissa tai näin, näin, niin ei ne sanonut mitään. Ei niin, koska ne on vähän niin kuin poliisit. Että hei, mulla on sellainen uusi muuntohuume, että jos mä venän tätä nyt tähän suona ja ajan autoa, mitä mieltä sä oot? Niin on sieltä, että no, onko se bannattojen listalla, Tuleeko se olemaan? Se on niin kyllä tai ja. ei. Ei, joo. Ei ja sitten sä et ikinä saa edes kyllä, vaan sä saat sen, että nykytiedon regulaation valossa emme näe mitään syytä, miksi tätä ei voisi sallia. Eli jos, mm. jos niin luulet, sä luulet, että sä sinne, että mulla on tässä awesome idea antakaa mulle kyllä, niin no sitä mä en ole ikinä nähnyt. Ja mä oon käynyt siellä aika monta kertaa. M mutta tätä se on, että miten nyt sanotaan, toinen ehkä vähemmän pimeä esimerkki on tämä, että jalkapalloa. Ennen vanhan, kun Barcelona meni hyvin, niin ne pelasivat jalkapalloa, mutta ne pelasivat katalan football. Mä tykkään jalkapallossa. Niin pelasivat jalkapalloa ja ne voitti. Niin tässä on vähän sama asia, että sä, sä voit voittaa, mutta sun pitää ymmärtää se peli. että tuo niin hokkiskeiteillä pudiskentälle, että se voi siellä voittaa. Et si sitä se on. Ja sitä Klarna on tehnyt, sitä Revolut on tehnyt, sitä N26 on tehnyt. Että ne play the game, mutta ne vähän tviikkaa sitä. Ja ne tekee sen nimenomaan sillä, millä on merkitystä, eli asiakkaan preferenssejä, asiakasta auttavasti. Saanko mä kysyä tästä? Sä oot puhunut paljon regulaatioista ja maininnut PSD2. -sen. Ja yes. muutenkin turvallisuus on varmaan näissä uusissa trendeissä aika paljon kuluttaja mielen päällä. Yes. Niin avaisitko sä ihan vähän, että mikä, mikä on PSD2? Yes. Mitä tämä tarkoittaa? Maksupalveludirektiivi. Eli, eli on paljon direktiiviä EU-tasolla, jotka määrittelee asioita. Ja sitten niistä tulee kansallisia lakeja ja näin poispäin. Ja muistaakseni 2007 tuli maksupalveludirektiivi. Mä olin S-Pankissa. Ja sitten äh, nyt maksu palveludirektiivi kakkosversio, eli upgraded version, on tullut voimaan 2016. Ja siihen on nimenomaan, sen koko jutun juoni on, on nimenomaan auttaa innovaatioita. Eli pakotetaan, pakotetaan pankit avamaan datalähteet. Eli se oli se, ja turvallisuusjuttu. Se on tullut paljon niinkö turvallisuuselementtejä myös. Eli meidän hyvä puoli on se, että me asutaan Pohjoismaissa, ja, ja tää on, täällä on turvallista elää ja olla. Mutta sitten kun mä mietin niin kun maksamista, niin on niin kun tosi paljon asioita, mitkä on haasteellisia. Tietoturvapuolessa, rahanpesu, terrorist, ter terrorist financing ja ennen kauppaa ihmiskauppa. Eli kyllä se käteinen raha on se iso ongelma. Et sillä voi tehdä niin paljon, paljon, paljon niin tyhmiä juttuja. Ja sitten kun tuodaan korttimaksamiseen ja maksamista sähköiseen muotoon, niin tämmöinen asiakkaan tunteminen, eli puhutaan paljon SCAsta, Strong Customer Authentication, eli jokainen kerta kun mä maksan, niin tiedetään, että se on minä, eikä se, että sä oot viljan pöllinyt mun ja sit mä shoppailen siellä brasiliansa verkkokaupassa. Niin kaikkia näitä asioita tuodaan, erilaisia elementtejä. Siksi mm. pitää olla just sen takia, että sä oot kortti niin mä saan jonkun sms vielä lisäksi. Kaikkia tämmöisiä tuotiin PSD2 kautta, mutta se jutun juoni on, on pakottaa pankkia avaamaan, jotta syntyy enempi innovaatioita. No, mitä tapahtui? Tämä tuli 2016. Sitten kaikki oli sillä lailla niin pankit ja heilutti käsit, että oh my god, oh my god, me paskaa. Ei me voidaan voida jaksa ja jaksaa maksaa ihan hirveästi. Ja sitten alettiin tämmöisen waiver. Saatiin lisäaikaa ja lisäaikaa ja lisäaikaa. Ja se lisäaika päättyi nyt. Tammikuussa 2020. Nyt. Loppu niin kuin viimeisetkin tiedätkö, lisäaikojen lisäaikojen. Ja se on näin kauan jatkunut vielä. Joo, jo, se jo, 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 jo. joo, joo. Siis niin vi... Siksi mä sanon, että tämä evoluutio, että, niin kuin, että kun jengi että tämä on ihan paskaa tämä PS2, niin no, ei se olisi vielä alkanut. Mm. Ja Suomihan on tyypillisesti edelläkävijä. Eli jos ihan maa esimerkkinä ne, jotka tietää Tinkin. Tink on tämmöinen data-aggregaattori ja niillä on 3800 pankkia, missä ne on kiinni Euroopassa ja ne hakee dataa. 20, mä tunnen Daniel Chalén, joka niitä toimii, niin 20 prosenttia niistä on niiden PSD2 apirajapintojen kautta. Eli on rakennettu sillä niin kuin se pitäisi. Eli tavallaan 20 prosenttia on niin kuin se Volvo ja 80 on Lada versus pakettia vittu paperiauto, what not shit, eli screen scraping, reverse engineering, ja harrastetaan. Että... Hei Venä Monika, voitko kertoa, mitä toi tarkoittaa? Mä en tiedä mitään. <laughs> <laughs> no sanotaanko näin, että PSD2 avaa, pan... pankit pitää antaa sitä dataa meille kuluttajille omaan käyttöön, kolmannen osapuolen kautta. Eli jos olisi joku semmoinen osm awesome appi jonka kautta mä voisin nähdä kaikki mun ostot ja maksut, tai tämä sustainability, mm. niin mä voisin hakea ne, ja pankin pitää luovuttaa se data tietoturvallisesti. Ja jotta ne voisivat tehdä tietoturvallisesti, niin heidän pitää rakentaa se tietyn mukaan. Eli on annettu tämmöiset regulatory technical standard, on jo annettu speksit, että tällä lailla rakentakaa, niin se täyttää nämä vaatimukset. 20 pinnaa pankeissa on tehnyt sen ja 80 pinnaa ei ole. Ja silloin tullaan tähän regulaatioon, no, että mitä helvettiä. No ei panke, harvalla on insentiiviä että avata sitä. Sehän on heidän kultaa. Miksi he avaisi sen ulos sen datan? Joten nythän on alkanut, että finanssivalvonnat sakottaa. se on niin se, että ne on poliisi, menee sanoon. Mutta taas se perustuu snitching-politiikkaan. Eihän finanssivalvonnat tiedä, kuka pankki se on. Joten ne toimijat, niin kuin me, TPP, third party provider, Pitää sitten käräytellä. Nyt me tiedä, miksi sulla niin kiire viime vuodet ding, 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 joo, ding kokeilla No kokeilla joo, vahva. mutta <laughs> <Tätä miehiä> anyway. <laughs> eli, eli tässä puhutaan, että siellä on niin paljon tämmöistä, joka tapahtuu. Mutta se on täm, siis loppupeleissä tämähän on... tähän ihan kuin suomalaisten synnyttävä <laughs> prosessi, mutta siis summa summarum, <laughs> tätä se on. Just niin. Ja onko tämä nyt se syy, miksi puhutaan, että fintech-ilmiö ei toteutunut? Joo, Just näin. Niin missä ne on ne kaikki yes. hienot. Ju ja niitä on kyllä siis, for the record, niitä on oikeasti aika paljon jo hienoja oh. tästä kaikesta huolimatta. Joo, oh. joo. eli tämä on niinku vasta tavallaan yes. tulos, tämä neopankki fintech-ilmiö. Yes. yes. Ja kaikista hauskintahan on, on se, että joku näistä, mä olin, mä en enää mene niihin asiantuntijapaneeliin, kun mulla ei riitä hermot, kun ne asiantuntijat on niin... Onko tämä on parempi paneeli? <laughs> on, <laughs> koska te kuuntelette näin. No, mutta, mutta tuota, niin on, on just näitä, että käsien heiluttele. Yksi, kerran kysy, tämä on eurooppalainen paneeli, että no niin, voiko joku, voiko joku, mainita jonkun yrityksen, joka on pörssilistattu, jonka koko niinkö ideologia perustuu ja tekniikka tähän psd 2 Mä että no ei vittu voi, koska tuolla ei, ei siellä rahaa vielä niin haettavissa vielä, mutta se on ääretön potentiaali. Sinne, siellä on niin paljon use caseja haettavissa ja puhutaan enempikin open data kuin pelkästään open banking. Eli kun me saadaan, ja, ja syy miksi britit on paljon edellä on, että hän teki sillä että okei, nyt meidän pitää laittaa tämä kuntoon, otetaan yksi toimija ja me kaikki mennään siihen kiinni ja sitten ne sanoo, mitä se rakennetaan. Ja sitten ne teki. Se on ollut ääretön hyvä, ne on edelläkävijö, mutta se haaste on, että mä tunnen senkin toimainen, niin niiden business on, no open banking on se juttu. Eli heille on annettu mandaattia tai ajatusta siitä, että mitä sitten. Eli tavallaan se on, se on, vähän semmoinen 50-60, että tämä on tintelät des svårt. Näin se menee. <coughs> Näin se menee. <coughs> Näin. Tota, tähän niin kuin samaan keskusteluun liittyy ja sovittiin jo, että äh, puhutaan tästä vaikka, että ei sun, äh, ydinosaamista, mutta mut, tämä äh, DeFi, äh, DeFi eli Decentralized Finance englanniksi, äh, ei keskitetty yes. finanssi, mutta yes. ihan sama mikä, se, mikä on suomeksi mutta tämmöinen, niin missä pyritään nyt käsittääkseni nimenomaan pois näistä no, keskuspankeista, mutta myös isoista, isoista niin regulatiivisista yes. äh, regulaattoreista ja, ja, keskusvetosista toimijoista. Ja. Ähm, Tämähän on, niin kuin, jos fintech-ilmiö on alussa, niin, tämä, on, tämä, on niin kuin, tämä ei ole syntynyt edes ei. periaatteessa. Yes. Ää, ja välillä tuntuu niin omassa kuplassa, että kaikki puhut yli, että tuo DeFi meni jo, mutta se, se ei, ei nyt ainakaan mennyt. Ei, <laughs> ei niin, mennyt. Niin, mitä se on ja miten se <laughs> niin kuin tavallaan tähän kokonaisuuteen tuo lisäksi, tai mm. mi miksi se mm. voisi haastaa mm. tätä olemassa olevaa mm. järjestelmää? Sanotaanko näin, että niin kuin sanoinkin, että mä, mä en ole tämän alan minkään asiantuntija, joten jos mä puhun ihan sekavia, niin, niin pyydän anteeksi ja menen katsomaan mun Coinmotionin ihanaa portfoliota. Kiitos Heidi. <laughs> anyway, niin tota, mun mielestä on, siis Central bankit tai joku tämmöinen nyt kun keskuspankitkin liikkeelle laskee näitä niin sanottuja digital currencyja, niin siinähän haetaan DEFin kautta, että saadaan näitä, mellaan, siis välikäsiä pois, niin kuin visat ja mastercardit pois ja, ja näitä pankkia pois. Eli saisi sen tyyppisen logiikan, mikä tavallaan on varmaan joissakin use cases ihan hyvä trade tai vastaavaa, missä niin raha liikkuu ja se pitää suojata. Ja tota, niin, mä uskon, että se isoin haaste on vaan se, että se, mitä sitten, jos joku menee pieleen, eli kuka, laitetaan, kuka laittaa kenetkin vankilaan. Että, tää on vaan niinku, se, se on vaan niinku yksi iso asia, että, että se menisi mainstream. Se, mitä me nähdään, ja me tehdään paljon yhteistyötä Visan kanssa, niin, niin nyt meillä on paljon prospektiasiakkaita, jotka on tämmöisiä niinku, tietyn tyyppisiä crypto niinku, exchangeja tai jotain vastaavaa, ja ne haluaisi pystyä liikkeelle kortin, jossa sitten asiakas voi dealaa kryptoissa ja sitten maksaa fiateissa, eli, eli sen kortin kautta. Ja, ja siinä on niin paljon sitä regulaatiota, sitä, sitä kautta me, kyllä mä näen, että se on nimenomaan alkutekijöissään, mutta se on yksi tapa ö, tuottaa ja tallentaa arvoa. Että onhan meillä muitakin ton tyyppisiä kuvioita, niin kuin erilaisia erilaisia hommia. Tämä on globaali ja ne on vaan niin sitten closed loop. Et, et, mutta en mä sen, sen enempää järkevää tässä vaiheessa. Kysy vuoden päästä uudestaan, niin niin, mutta toi on ihan jännä toi asetelma, että et vaikka status quo on pönkittäminen nyt on vähän tylsä eikä ole niin fresh, niin loppujen lopuksi on helppo nähdä sellaisessa tilanteessa, missä sulla on keskitetty järjestämään, on helppo nähdä sen auktoriteetin ongelmat ja yes. mahdollisuudet korruptoitua ja mahdollisuudet yes. jollain tavalla jähmettöä ja näin. Mutta siitä onhan sillä hyötyjä, eihän siitä pääse minnekään. Ei. Tai on siinä, niinku, että et, et, et jos sitä ei olisi, niin me tunnetaan mm. niin mm. monesta muustakin niin mm. yhteiskunnan alasta, mm. että syntyy valtatyhjöitä, mm. syntyy niinku mahdollisuus mm. väärinkäytöksellä. Mutta sit, niin, no kommentoi tuota, mulla on itse asiassa, mun tekemille semmonenkin, että et, kun sä sanoit tuossa, mä, mä en epäile, että sä oot et viilipitön, Tai mä en. Niin, hetkinen, menikö tuolla osu oikein? Tämä mä en, en epäile, ol... että, että se olisi viilipitön. Mutta tota, kun sä sanoit, että sä et tiedä Defistä, mutta monet muutkin sanoo noin. Mikä siinä on? Miksi se tuntuu niin, niin kuin ulkopuoliselta asialta? Miksi se tuntuu semmoiselta asialta, ah. joka on tämmöinen vähän okay. niin? No no siis, Onko sulla sama intuitio? No en mä, siis mä oon niin vanha, että mua ei hirveästi kiinnosta. Siis kiinnostaa ihmiset ja kiinnostaa ihmisen mielipideet, mutta tarkoitan, että minä en käytä aikaa niin asioista, jotka eivät kiinnosta minua. Joten Defin ei ole tällä hetkellä riittävän lähellä mun reidaria, mitä mun tarvii. Eli se, mitä me ollaan siirrytty nyt tekemään, on just tämä kryptopuoli. Eli, eli sitä kautta lähdetään etenemään, että mitä siellä voisi olla ja miten se regulaatio ja näin poispäin. Täytyy sen verran kommentoida tuohon edellisen, että tämmöinen keskuspankki, tämän tyyppiset kuviot, niin ne on meille Suomessa ja Nordikissa, ne tuntuu ihan järkeviltä. Et mä ymmärrän mm. tämmöiset jutut muualla maailmassa, missä tämä niin luottamus hallitukseen ja maassysteemiin on heikko. Eli se korruptoi. Tämä on se hyvä puoli meille, että me eletään semmoisessa paikassa, että me ei ymmärrä, kuinka paskempaa muualla on. Ja varsinkin kun itse tekee tätä maksamista globaalia, että ei, ei saa olla naivi myöskään. Että tuolla on ehdottomasti paikka ja aikansa, jos jotenkin voi auttaa, että, että tämä, äh, puhutaan paljon, että okei, että jos mainataan kryptoja ja kaikkia tämmöisiä, paljon sähköä siihen kuluu. Ja nämä, sähkön tuottaminen on yksi isommista ongelmista, mitä meillä on. Ja jos emme saa sitä säh sähkön tuotantoa ratkaistua maailmanlaajuisesti järkevästi niin, että se myös niin ei emitoi niin paljon CO2-päästöjä ilmastoon, ja syy miksi se on ongelma on tietenkin se, että maapallo lämpenee ja sitten me kuollaan. Näinkin lyhyesti. virsikaunis mm. Virsi Kaunis. Hyvä yhteenveto. Joo. <laughs> niin, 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 tuota, niin, niin se on niinku tärkeää vain saada ymmärrettyä, että sitä sähkön tuotantoa, niin se tuo ihmisille no, nostaa köyhyydessä. Eli elintaso kasvaa. kun elintaso kasvaa, jengi haluaa enempi tavaroita, jolla voidaan. Niinku tehdä asioita. Silloin tämä sähkö tulee taas. Ja silloin tämmöiset Defin tuotteet ja palvelut voi olla paljon hyviä. Että se voi vielä enempi auttaa tämmöiseen, mikä sanotaan, rajattomuuden. että voisi vielä helpommin tehdä maksamista ja ostamista ja bisnestä globaalisti, aidosti globaalisti, koska nykyään joku Transferwise tai Wise tai tämmöisiä, niin kun se raha liikkuu, niin kuin pankeissa, sehän liikkuu niin sen pankin, sun pitää olla itse sen pankin asiakas tai tulla sen pankin asiakas, koska kun puhutaan, että raha liikkuu globaalisti, se on ihan bullshit, se on siellä samassa palvelimella, samoilla tilillä. Mutta se liittyy ainoastaan, niin mä uskon, että siihen että tämmöiset Defin-tuotteet on, on ehdottomasti. Niin, niin toihan on yksi niin kuin, huikeimmista oikeesti. Tava, oh. Samalla tavalla kuin Roaming-maksut. Yes. Niin toihan on niin kuin, samassa ja. kategoriassa se toi, että hei me siirretään tämä rahaa ja. ulkomaille. Ota kolme päivää, niin me kierretään meidän taseessa 14 ja. kertaa ja. ja tehdään vähän ja. rahaa. Ja, ja toinen esimerkki samasta jutusta on tämä remittance. Eli, eli se kun lähetetään ulkomailta rahaa kotiin. Eli yes. on, on maita, jossa niin kymmeniä prosenttia bruttokansantuotteesta tulee siitä, että he on lähettäneet äh, niinku omia asukkaitaan jonnekin töihin, Dubaihin yes. tai Jenkkeihin tai minne tahansa. Ja ne lähettää sitten rahaa kotiin. Ja sitten sulla on niinku tyyliin kaksi firmaa, jolla on niinku monopoli markkinassa. sulla on Western Union ja joku toinen. Yes. Ja ne ottaa siis ne summat, mitä otetaan välistä, niin ne on pahimmillaan siis mun mielestä kaksinumeroisia. Mm -hmm. Mikä on Ongelma, koska tavallaan jos sä et mieti sitä, että okei, okay, me lähetän nyt 100 dollaria kotiin, mm. joka voi olla, jos sä lähetät sen vaikka Dubaista Afrikkaan, mm. niin se 100 dollarin 100 dollari arvo on aika paljon isompi siellä mm. käyttömaassa. Mm. Ja sitten jos joku ottaa siitä 10 dollaria pois, niin se ottaa siinä niin kuin faktisessa rahassa siellä kohdemaassa niin aivan älyttömän paljon sitä pois, mutta kukaan ei niin tavallaan taju sitä tai vaikka ne tajuus niin muita vaihtoehtoja ei oikein niin kuin, ole ollut olemassa. Yes. Ja toi on niin kuin yksi asia myös, mikä, mitä itse olen katsonut monta vuotta jo, että, että niin kuin esimerkiksi Tonni, jos joku ratkaisisi jotenkin fiksusti, niin, mm. ja varmasti siihen on tulossa, ja niin kuin Defi on yksi, mm. yksi mahdollisuus, mm. mutta on varmaan muitakin mm. tullut kaiken maailman siirtofirmoja, mm. jotka siirtää Joo. nyt pienellä, yes. että, että onneksi on tullut kilpailuun. On, mutta toi on se transfer wine logiikka. Siihen se perustuu silloin kun se perustettiin. Ja nyt tulee kortteja ja vaikka ja mitä. Mutta näin se on. että on, on, ja si, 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 niinku, Kun Western Union on tehnyt sitä, niin ne tekee vaan, tai ne, ne keskittyy tekemään sitä, ja sitten ne menee tuommoiseen niinku, haastaviin maihin. Eli ja haastehan on enemmän just se asiakkaan tunteminen ja tunnistaminen ja nämä asiat. Mutta kun sä ratkaiset sen ongelman, niin. Siellä on hyvä pistettä haettavissa, niin ehdottomasti, niin varmaan tulee enempi toimijoita tolle saralle. Just niin. Yksi asia vielä, mikä ehkä mainitsematta tai liittyy tähän keskusteluun ja kaikkeen tämmöiseen teknologiakeskusteluun on tietenkin niin koneoppiminen ja tekoäly ja se, että miten se mahdollisesti tulee tähän pankkimaailmaan ja on tietenkin osittain jo tullut, mm -hmm. mutta mainitsit, että tätä robotisaatiota ei ainakaan niin asiakkaille ihan hirveästi vielä näytetä. <t equality> yeah. Äm, mutta mihin alueisiin esimerkiksi tekoälyä voisi vois tuoda? Ää, voiko se tulla lainapäätöksiin? Joo, jatkaan siis kaikkeen. Koska kun sä liikkeelle lasket rahaa, ja etenkin jos sä liikkeelle lasket luottoa, sä otat riskiä. Ja se on niin pankin bisnes, tai toi, niin rahoittajan bisnes, että ottaa riskiä ja tehdä rahaa. Niin millä datalla sä teet sitä? Mehän käytetään tällä hetkellä niin koneoppimista ja... ja artificial intelligence ja fraud prevention. Eli, eli mm -hmm. se, että estetään väärinkäytä. Eli just se, että Isäkin ne <coughs> suspected Brasilian ostokset ei, ei mene läpi ainakaan <coughs> kuin se eka kerran. Mutta niitä, niitä on yllättävän paljon. siitä tulee niinku ihan tautisesti kaiken näköistä epämääräistä jo, jo, niinku tapahtumaa. Niin, niin siinä ehdottomasti. Koska kun se oppii siihen, miten sä käyttäydyt. Niin ennen vanhaa on se, että jos sä yhtäkkiä lähdetkin matkustaan niin sit sun kortti ei toimikaan, ja sitten ne yrittää soittaa sulle. Niin sehän on ihan, siis ei tätä päivää, vaan sitten vaan kysytään sulle, että onko tämä sun oot sä täällä. Just niin, tää huomataan, että hei, miksi sun kortti on käytetty Sveitsissä? Niin, no koska näin. mä oon Sveitsissä. Joo, juuri näin. Tai Joo. sitten se, että hei, että missä sä oot? No mä oon täällä Helsingin Aa, ah, eli sä et oo Singaporessa nyt, oho, eikä tämän mm -hmm. tyyppisiä asioita. Niin siihen voidaan ehdottomasti, että tämä on mitä ollaan tehty jo pitkään, mutta totta kai kaikkeen. Eli, eli mitä ikinä dataa tehdään ja maksamista, ja varsinkin jos ajatellaan näitä sustainability-palveluita, että, että, so what, että se, siihen, että autetaan asiakasta, tai se, että saataisiin näitä skenaarioita, että hei, että mä haluan säästää tämmöiseen juttuun, no, mitä mä kannattaisin tehdä, ja eikö nyt mun tarvitse ottaa tätä rahaa, eikö nyt mä tarvinkin maksuaikaa pari päivää, koska sekin on niin kuin semmoinen asia, että mone, monella toimijalla on niin hyviä, että, että hei, että haluatko siirtää sun maksua viikolla, Okei, okay, maksa neljä euroa. Se on sellainen, no okei, okay, yes, huh, tili tulee vasta ensi viikolla. Mutta se neljä euroa siitä niin summasta on aika iso korko. Mutta kun sä voit rakentaa asioita, mistä asiakas haluaa maksaa, niin se ei tunnu tyhmältä kuin se, että sä maksat semmoista, mitä ei, ei pidä. Meilläkin oli yksi koodari, joka tuli ulkomailta ja hänellä oli ongelma saada ennen kuin sä kaikki paperit, niin saada pankkitili auki. Niin meillä mm. oli ongelma maksaa hänelle palkkaa joten hän oli van vangemmaa ongelmaa saada tuota kämppää. No me saatiin kämppä tämmöisestä niinku Forenom-tyyppisestä, ei ollut forena, mutta Forenom-tyyppisestä paikasta. Ja sitten korona tuli, se meni konkkaa. Ja. Niin sitten hän oli niin kuin siellä puulla paljon, mutta Suomessa se meni niin, että hän sai vuokra, vuokraa kämppään. Ja mehän me käytiin, että no, tuu vaikka meille asumaan vähäksi aikaa, me no, mihin mä sen. Mutta tuota, se juttu oli, että no, me maksetaan sinne sitten. Mutta mut niin ihan tämmöisiä asioita, että, että jos tämä saisi niin digitalisaatio, että jos ensinnäkin että tämä asia, ihmisen tunnistaminen, että se siirtyy fyysisestä maailmasta digitaaliseen ja sen jälkeen saa asioita nopeasti ja sitä kautta pankkitilejä ja maksamista ja näin, niin kyllähän se elämä olisi paljon parempaa no, niin isossa kuvassa muutenkin. Kyllä. Eli paljon tekemistä, mutta paljon mahdollisuuksia yes. myös mm. ennen kaikkea pankeille ja on. myös muille kuin pankeille niin kauan kun pankit päättää reagoida hitaasti. Niin. Ja niillä on tietenkin myös se ympäristö osittain asettaa haasteensa, mutta tota, onneksi tämä on, jos joku on semmoinen palvelu, mitä kuitenkin kaikki tarvii loppupeleissä melkein, tai jossain vaiheessa vielä tulee, niin mm. joka ikinen ihminen tarvitsee näitä palveluita. Markkinan koko on varmaan oh. silleen kunnossa. Niin oh. tota, paljon juttuja. Me tehtiin, Iisak, kolme vuotta sitten tehtiin Kasper von Kuuskylinkaan jakso joka oli, hän oli silloin Nordean toimarikaa ja, ja tota silloin oli, Nordea on tehnyt nyt tiettyjä juttuja ää, mm. vauhdikkaammin kuin monet pankit Joo. ja ne te, otti sen silloin pää niinku ihan niinku tavoitteeksi, se näkyy tietysti niiden palveluissa, mutta sielläkin on, on vielä vähän tekemisen varaa niinku kaikille, Et terveisiä sinne vaan mun kaikille Nordea tutuille, tämä <käsittää käsittää> oli kaikille rakkaudella sanottu. <käsittää> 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 se on just näin. Mut kiitos Monika tästä, tämä oli vauhdikas keskustelu. Kiitos paljon Monika. Kiitos, kiitos, kiitos. sain tulla tänne ja. Kiitos kaikille Kiitos, katsojille ja kuuntelijoille kanssa. Kertokaa, että otteks te, en ja team. Mitä te shoppailette Brasiliasta? Nimenomaan. Joo, joo. Nämä kengät on oikeasti Brasiliasta niin, loppukevennillä. Kaikki menkää YouTubeen katsomaan Billin kenkiä. Moi moi.